Oh, on nää jääkelit kyllä vittumaisia. Nää kelit kyllä on niin vittumaisia. Menettekö te nyt takaisin tästä? Tää? Joo. Miksi se kääntyy tuota? No kyllä mä tän kaian. Onks tässä miten pitkä aika? Tunti, no kerkeen tässä sitten. Se on oikein ei aivot oikein ymmärrä. Ei tää nyt niin liukaskaan oo, mutta... Nää tuntuu nää nastat nää jopa liukkaammat kuin ilman nastoja, mutta ehkä se vaan tuntuu. Voi olla. Joo.